Nuoremman sukupolven kanssa olen keskustellut tässä viime aikoina aika paljon ja huomannut, kuinka vaikea heidän on ymmärtää sitä, kuinka tämmöinen radikaali muutos on tapahtumassa kristikunnan sisällä muutaman viimeisen vuosikymmenen kuluessa. Ja kun on keskustellut heidän kanssaan, nuorempien ihmisten kanssa näistä kristinuskon keskeisistä kysymyksistä, ne on ollut jotenkin hämmentävää kuulla, kuinka samankaltainen on usean heidän kertomuksensa ollut, kun he ovat kertoneet omasta elämästään ja niistä kamppailuista, mitä itse kukin on käynyt. Monet heistä on olleet uskovien kotien lapsia, ja kun ovat lähteneet opiskelemaan, niin ovat sitten eläneet niin ja näin, mutta vähitellen alkaneet miettiä uudestaan omaa suhdettaan Jeesukseen ja etsineet eri seurakunnista ja hengellisistä yhteisöistä vastausta kipeimpiin sydämessä oleviin kaipaaviin kysymyksiin. Ja nyt heidän yhtäpitävä kertomuksensa on päättynyt suurin piirtein tämän tapaiseen kysymykseen, että missä on se turvallinen Jeesus, josta kotona puhuttiin. Toki he ovat ainakin toiset heistä etsineet pitemmänkin aikaa ja kulkeneet tässä välissä vuosia erilaisissa hengellisissä kokemuksia tarjoavissa kokemuksissa ja yhteisöissä ja olleet myöskin monenlaisten siunaavien käsien alla kierrellessään etsimässä. Ja kuitenkin kaikesta tästä on ollut seurauksena vain se, että sisimpään ei ole sittenkään tullut sitä rauhaa, mistä tuo hyvä muisto kodin Jeesuksesta on jollakin tavalla jäänyt elämään. Ja tämän tähden on jäänyt hyvin selkeästi tällainen yksi kysymys, mihin he eivät ole saaneet tätä vastausta, ja sen voisin kiteyttää tällaisella sanalla. Kuka voisi kertoa minulle, mitä evankeliumi on? Tämä kysymys on esitetty minulle itsellenikin monta kertaa. Ja mä oon hämmästyneenä pannut merkille, että kun on ollut jossain seurakunnassa tai hengellisessä yhteisössä puhumassa ja kertonut heille yksinkertaisesti ja vakavasti Jeesuksen verestä ja armosta ja Golgatasta ja rististä ja tämän ristin keskeisestä asemasta uskovan elämässä, niin kohta sen jälkeen monet ihmiset on tulleet sanomaan, että eivät he ole koskaan ennen tuollaista kuulleet. Väistämättä nousee mieleen profeetan sana tästä ajasta Aamoksen kirjan 8. luvussa, jakeessa 11-12. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, Herra, jolloin minä lähetän nälän maahan. En leivän nälkää enkä veden janoa, vaan Herran sanojen kuulemisen nälän. Silloin he hoippuvat merestä mereen, pohjoisesta itään. He samoavat etsien Herran sanaa, mutta eivät löydä. Voi Jumala rakas, kuinka toivoisinkaan sydämessämme, että vielä löytäisi ne, jotka todella etsivät. Sanaa julistetaan koko maailmassa enemmän kuin koskaan, mutta yhä harvinaisemmaksi käy evankeliumi Jeesuksen sovitustyöstä ja rististä, verestä ja Jumalan armosta. Tällaiselle evankeliumille tuntuisi siltä, että ei olisi maailmassa enää paikkaa, siis tässä maailmassa. Myös kristikunnan sisälle on hiipunut vähitellen tällainen jotenkin voimistuva maailman henki, ja siksi myös ristin evankeliumi on syrjäytymässä tämän ajan monien uusien evankeliumien puristuksessa ja niiden tieltä. Tilanne on tullut ihmismieleen paremmin sopiva rationaalinen järkeisusko tai sitten tällainen uuskarismaattinen kokemususko,
mikä tuottaa hyötyä ja mielihyvää tämän maailman tai tämän elämän ajaksi. Kun mun oma tyttäreni tuli uskoon aikoinansa, niin hän tahtoi seuraavana sunnuntai-aamuna mennä Jumalan palvelukseen kirkkoon ja sieltä palatessaan hän itki katkeraa itkua. Yritin tietenkin lohduttaa ja kysellä, että mitä on tapahtunut. Mikä voi olla noin suuren surun aihe? Mutta hän ei saanut puhuttua mitään, sillä kyyneleet takertui hänen kurkkuunsa. Ja sitten meni aikaa muutama tunti, kun hän sitten oli sen verran rauhoittunut, että hän sai nyyhkinän keskellä kerrottua surunsa syyn. Ja hän sanoi näin: kun se pappi puhui niin vähän Jeesuksesta. Ja vähän ihmettelin, kun ajattelin, kun siellä minun käsittääkseni piti olla juuri sellainen pappi, joka puhuu enemmän kuin moni muu Jeesuksesta. Mutta tyttäreni olisikin kaivannut, että olisi puhuttu vain Jeesuksesta ja hänestäkin syntien sovittaja. Ja tämä tyttäreni oli niin surullinen, että hän sanoi, että hänen on pakko mennä kertomaan pettymyksensä tälle kyseiselle papille. Hitusen yritin siinä vanhempana ja viisaana, että ei se nyt niin kovin hyvä ajatus olla, mutta hän oli niin tosissaan, että en voinut sitten enempää vastustella, ja sitten hän meni ja itki uudelleen itkunsa tuon papin eteisessä, koska hän oli puhunut niin vähän Jeesuksesta. Kun Paavali meni Korintoon, niin Raamattu kertoo, että hän oli päättänyt olla tuntematta heidän tykönänsä mitään muuta, paitsi Jeesuksen Kristuksen ja hänet ristiin naulittua. Tämän päivän tilanne taas on sellainen, että taidetaan puhua enimmäkseen kaikesta muusta, mutta ei Jeesuksesta, eikä varsinkaan ristiin naulittua. Tässä muuttuvassa ajassa tai muuttuneessa ajassa ristin evankeliumi syrjäytetään, tai tulee syrjäytettyä hyvin helposti uusien uskontojen ja uusien hengellisten suuntien toimesta. Ja näitä on periaatteessa niin kuin kaksi linjaa, jotka tuntuu, että toinen lähtee oikealle ja toinen lähtee vasemmalle. Toista voisi kutsua jonkinlaiseksi hengellisen elämän mitätöimiseksi, jonkinlaiseksi alihengellisyydeksi, jolle ominaista on liberaaliteologiaan liittyvä ihmisjärjen nostaminen Raamatun elävän sanan yläpuolelle. Tämä on järkeisuskoa, ja se ei kuitenkaan ole yleensä meille, tämä liberaaliteologia ei ole kovin vaarallista. Kun me olemme saaneet Jeesuksen sydämemme, niin emme me heitä kuuntele. Kuitenkin se estää tämän ajan ihmisiä pääsemästä Jeesuksen ristin luo. Se tarjoaa ihmisille uskoa ilman sovitusta, ilman synnin tunnon tuskaa, ilman mielenmuutosta, ja aikaan saa luopumusta Jumalasta ja Raamatun ilmoituksesta. Ja tämä on vaarallista meidän kansallemme, tämä on vaarallista meidän tulevaisuudelle, tämä on vaarallista ihmisten sieluille. Ja se myös rokottaa tehokkaasti ihmiset kristinuskon totuutta vastaan, kun kerrotaan puolitotuuksia. Ja niiden avulla ollaan jo muodostettu jonkinlainen käsitys. Ja se juurruttaa kansaan välinpitämättömyyteen ja laittomuuteen. Sitten toinen suunta taas merkitsee puolestaan jonkinlaista yli- tai äärihengellisyyttä. Ja tämä on sitä, minkä Raamattu sanoo näillä sanoilla toisesta Johanneksen kirjeestä 1. luvun 9. jae. Kuka ikinä menee edemmäksi eikä pysy Kristuksen opissa, hänellä ei ole Jumalaa. Joka siinä opissa pysyy, hänellä on sekä isä että poika. Ja tämä Kristuksen oppi tarkoittaa siis Raamatun evankeliumia. Siinä meidän on pysyttävä. Ja siinä pysyvät ne, jotka pysyvät uskollisena Jeesukselle siinä opissa. Muut lähtevät pois siitä opista. Ja keskityn tässä luennossa enemmän tämän harhautuman vaikutukseen, koska se on hyvin
vaikea ja se leviää tänä päivänä kaikkialle. Ja niin kuin Pietarin sanoi, etsii kenet saisi niellä. Varsinkin sen tähden, koska monet uushengelliset karismaattiset liikkeet saavat eksytettyä nimenomaan uskoviaan pois Jeesuksen armosta toisenlaisten evankeliumien pariin. Ja tämä aika nostaakin eteemme 2 Raamatusta varsin tuttua asiaa, joista toinen on tällainen hämmästyttävä huomio ja sitten toinen on suuri kysymys. Tämä hämmästyttävä huomio maalataan silmiemme eteen Galatalaiskirjeen 1. luvun 6. jakeessa. Minua kummastuttaa, että te niin äkkiä käännyitte hänestä, joka on kutsunut teidät Kristuksen armossa pois toisenlaiseen evankeliumiin. Tämä on niin ajankohtainen sana, että sitä on vaikea ymmärtää. Myös näinä vuosina on ollut hämmentävää nähdä, kuinka helposti monet, jopa vuosikymmeniä uskossa olleet vanhatkin kristityt ovat yllättäen hypänneet mukaan täysin epäraamatullisten harhaoppien julistajien kelkaan. Jo apostoli Paavali aikanaan näki ja hämmästyi, kuinka nopeasti uskovat ihmiset saattavat jättää armon evankeliumin. Heti kun heille aletaan tarjota jotakin toista mielenkiintoista evankeliumia, niin se jo voittaa hyvin helposti tämän armon evankeliumin. No mikä näissä vieraissa evankeliumeissa viehättää ihmistä? Sitä on varmaan moni muukin miettinyt. Mä oon tullut siihen tulokseen, että eräs perussyy on se siinä, että armon evankeliumiin on niin tavattoman vaikea uskoa. Pelastava armon evankeliumi Jeesuksen sovitustyöstä on äärettömän vaikea omistaa sydämessä. Ja ilman Jumalan armoa se on jopa täysin mahdoton. Vaikeaa se ei ole siksi, että siinä olisi määräyksiä ja vaatimuksia, joita meidän lankeavien ja heikkojen ihmisten on vaikea pitää. Ei vaan juuri päinvastoin siksi, että on niin tavattoman vaikea jättää koko pelastustyö ja pyhityskin yksin ja kokonaan Kristuksen varaan. Tällaista täydellistä itsensä syrjäyttämistä näissä asioissa ihminen ei sulata. Siksi mikä tahansa toinen evankeliumi, jossa ihminen itse saa osallistua oman pelastuksensa rakentamiseen ja itse muuttumaan edes vähän kelvollisemmaksi, on suositumpaa ja helpompaa kuin pelkän armon varaan syntisenä jääminen. No, tämä suuri kysymys on sitten kerrottu Galatalaiskirjeen 3. luvun 1. jakeessa. Oi te älyttömät galatalaiset, kuka on lumonnut teidät, joiden silmäin eteen Jeesus Kristus oli kuvattuna ristiin naurittuna? Joku on lumonnut heidät ja kysymys kuuluu, kuka? Kuka on lumonnut tämän ajan uskovien keskeltä suuret joukot kuuntelemaan toisenlaista evankeliumia, mikä ei kuitenkaan ole mikään evankeliumi ollenkaan, vaikka käyttääkin samaa nimeä? Kuka saa ihmisen luopumaan pois siitä, että armo ja ristiinnaulittu Jeesus yksin meille riittää, ja vaihtamaan sellaiseen kuvitelmaan hänet, että me saadaan jotenkin jo tässä ajassa niin kuin olla ylösnousseen Jeesuksen kavereita ja Pyhän Hengen ystäviä ja kulkee henki maailmassa hänen kanssaan? Kuka tällaista saa aikaa? Kyllä me sen tiedämme. Tässä Raamatun kreikassa lumota verbi on paskaino, mikä tarkoittaa noitumista tai asettamista loitsun, lumouksen, viehätyksen tai vetovoiman alle. Ja kaikkea tätä saa aikaan meidän sielujemme vihollinen, saatana. Tällainen lumous on viime aikoina, viimeisten
siis yhä niin kuin tiheämpänä levinnyt viimeisten vuosikymmenten aikana koko nykyisen kristikunnan ylle. Etiopiassa vuosikymmeniä toiminut lähetyssaarnaaja ystäväni juuri kertoi, että kun pitkän työn tuloksena saadaan seurakunta jossain kylässä toimimaan, niin muutaman viikon päästä saapuvat nämä hämmentäjät paikalle. Ja tulee tarjoamaan iloisempaa uskoa ja parempaa tulevaisuutta kuin mitä ristiinnaulittu Kristus voi ikinä tarjota. He tuovat mukanaan nykyajan uushengellisen karismaattisen menestysuskon, joka Raamatun mukaan lumoaa viimeisinä aikoina kaikki ne, jotka eivät ole vastaanottaneet totuutta, rakkautta totuuteen voidaksensa pelastua. 2. Tessalonikalaiskirje 2. luvun 10. jae. Mä haluaisin sanoa yhden asian niin selvästi, että se tulisi niin tarkasti rajattuna aivan selväksi ja sen yksinkertainen totuus tulisi julki, tulisi paljastetuksi. Se on nyt jotenkin tällaisesta ajatuksesta on kysymys. Jos joku tahtoo taivaaseen, niin siihen riittää yksi ainoa asia. Se, että me pääsemme osalliseksi Jeesuksen sovitustyöstä Golgatan-ristillä. Tämä ei ole ainoastaan niin kuin riittävä ehto, vaan tämä on myöskin ainoa ehto. Ei siihen voida laittaa mitään muuta lisäksi. Tämä pelastava armon evankeliumi syntien anteeksi antamisesta on täysin tarkasti rajattu Jeesukseen, Kristukseen ja hänen ristiinsä. Tämän evankeliumin tarkan rajan se voi jotenkin ymmärtää, kun ajattelemme Jumalan lakia. Tämä Jumalan laki on jollakin tavalla käänteinen esimerkki tässä rajojen asettamisessa. Se on käänteinen esimerkki tai peilikuva evankeliumille tässä kyseisessä asiassa. Tämä laki on äärettömän tarkasti rajattu. Jos rikon sitä vähänkin, jos rikon yhdessäkään kohdassa, niin on syyllistynyt koko lain rikkomiseen. Laki vaatii täydellisyyttä ilman minkäänlaista ja pienintäkään poikkeusta. Mutta myös evankeliumi on niin toiselta puolelta niin peilikuvana yhtä tarkasti rajattu. Se on kokonaan Jeesuksen varassa, joka on tehnyt kaiken meidän puolestamme. Itse emme siinä voi tehdä yhtään mitään. Jos panen siihen jotakin omaa, niin rikon evankeliumia vastaan ja lyön Kristusta samalla tavalla kuin Mooses löi kalliota erämaassa, vaikka hänen olisi täytynyt vain puhua sille. Ja vaikka tämä Mooseksenkin rike oli näin pieni, niin se esti hänen pääsynsä luvattuun maahan kokonaan. Niin kauan kuin meidän silmiemme edessä Jeesus on kuvattu ristiinnaulittuna, niin kauan me olemme turvassa. Siis turvassa miltä? Me olemme turvassa siltä, että meidän ei sillä tavalla voida eksyttää, koska me emme turvaa itseemme, vaan emmekä omiin tekoihimme, omiin töihin. Mutta heti jos me lähdemme pois ristin juurelta, niin me alamme myös elää omassa varassamme jonkinlaista omaa hengellistä elämää. Ja pelastuksen perusta alkaa niin kovin helposti ja salakavalasti siirtyä oman vanhurskautemme varaan. Ja juuri tällaisessa tilanteessa varsinkin nuoria uskovia tai etiopialaisia kääntyneitä uskoon tulleita hyvin äkkiä ilmestyy heidän eteensä nämä hengelliset kauppamiehet, jotka tarjoaa omia lumelääkkeitä saada parempi ja ylevämpi perustus kuin yksin Golgata ja helpompi tie kuin ristin kaita tie. Vain Jumalan armon evankeliumi Jeesuksen rististä ja verestä pelastaa. Kaikki muut evankeliumit, olivatpa ne mitä tahansa, kadottavat. Vaikka ne olisivat kuinka hengellisen näköisiä ja tapahtuipa niissä kuinka suuria ihmeitä tahansa, niin jos ne eivät juurru täysin Jeesuksen sovitustyöhön Golgatalla, niin ne ovat kadottavia evankeliumeita.
Ja näistä kaikista Raamattu käyttää nimeä toinen tai vieras evankeliumi. Tähän on pakko vetää tämä raja juuri tähän, koska Raamattu itse tekee niin. Galatalaiskirjeen sanotaankin 1. luvun 8. ja 9. jakeessa. Mutta vaikka me tai vaikka enkeli taivaasta julistaisi teille evankeliumia, joka on vastoin sitä, minkä me olemme teille julistaneet, hän olkoon kirottu. Joku ajattelee, että onpas kovaa puhetta Paavalilta, miten hän voi tuosta vaan kirota toisia ihmisiä. Eihän meitä ole kirottu siunaamaan, ei ole kutsuttu kiroamaan, vaan siunaamaan. Ja näinhän sanotaan heti meistäkin, jos me alamme arvioida epäraamustullisten oppien ja oppeja ja julistajien toimintaa jollakin tavalla. Näissä Galatalaiskirjeen kohdissa on kysymys siitä, että uskovia houkutellaan uudestaan lainalaiseen uskoon. Ei Paavali näitä ihmisiä kiroa, vaan laki itse kiroaa nämä ihmiset. He ovat kääntymässä vieraan evankeliumin alaisuuteen, ja kun he ovat pois armon alta, he ovat siirtyneet lain alle. Vain armon alla, eli Kristuksessa, voi olla ilman lakia. Jos me emme ole lain alla, tai siis jos me emme ole armon alla, niin silloin me emme lain alla. Paavali sanoo samoista uskovista Galatalaiskirjeen 5. luvun 4. jakeessa. Te olette joutuneet pois Kristuksesta. Te, jotka tahdotte lain kautta tulla vanhurskaiksi, te olette langenneet pois armosta. Ja 3 ja 10. Sillä kaikki, jotka perustautuvat lain tekoihin, ovat kirouksen alaisia. Sillä kirjoitettu on, kirottu olkoon jokainen, joka ei pysy kaikessa, mitä on kirjoitettuna lain kirjassa, että hän sen tekee. Nyt me olemme joskus pohtineet uskon ystävien kanssa tämmöistä kysymystä, että kuinka vähän tai paljon ihminen voi olla lain alla ja kuitenkin pelastua. Ja mä jollakin tavalla haluaisin tähän yrittää vastata sillä tavalla, että tässä sydämen uskossa Kristukseen me emme voi olla lain alla yhtään. Mutta sen sijaan meidän lihamme, meidän vanha luontomme on lain alainen. Ja jos me siis annamme meitä johtaa näiden tekojen, jotka perustautuvat lain tekoihin, niin silloin me emme ole armon alla. Mutta sitä meidän ei tule pelätä, että meissä itsessämme elää tällainen lain alaisuus omassa lihassamme, joka hyvin äkkiä sieltä kyllä näkyy, kun jotakin tapahtuu. No nyt joku ajattelee, että eihän uushengellisessä karismaattisuudessa tai näissä uusissa monissa muissa harhautumissa ole kysymys mistään lain alaisuuteen siirtymisestä. Eihän siellä kukaan vaadi meitä ympärileikkauttamaan itseämme tai noudattamaan juutalaisia tapoja. Ja onhan toki niin, että Uuden liiton opeille näennäisesti rakentuva uushengellisyys missään tällä lailla opetakaan. Sen sijaan he opettavat kokonaan uudenlaista lakia. Uudenlaista lakia ja lain alaisuutta, mikä sekin on jonkinlaista peilikuvaa vanhan liiton laille. Tämä uusi laki ei sisällä raskaita vaatimuksia vanhurskaasta elämästä. Ei vaan uusi laki päinvastoin maalaa eteemme helpon menetelmän saavuttaa Jumalan mielisuosio kevyellä ja miellyttävällä tavalla. Toimimalla vain tiettyjen kaavojen ja käytäntöjen mukaan, ja tässä siitä tulee lainalainen. Esimerkiksi ylistämällä avataan taivas ja päästään Jumalan läsnäoloon. Antamalla seurakunnan johtajille tai joillekin voidelluille julistajille paljon rahaa, niin saadaan Jumalan sydän avautumaan myöskin sille, että mekin saamme sitten osamme taas Jumalalta. Ja Herra siunaa meitä. Ja jos me sitoudumme olemaan arvioimatta mitään käytäntöjä tai oppeja ja vain uskomme johtajaa,
niin sen kautta me olemme kuuliaisia pyhälle hengelle ja perimme siitäkin siunauksia. Kaikki tämä on järkeisuskon lisäksi mitä vakavinta lakia. Tämä uusi lainalaisuus kääntää katseet aina siihen, mitä me voimme saada itsellemme tekemällä tiettyjä Jumalaa miellyttäviä tekoja. Siksi se lumoaa niin helposti köyhiä ja rikkinäisiä Jumalan lapsia, jotka epätoivoisesti ovat etsineet Jumalan armollista ja rakastavaa kosketusta omille tarpeillensa. Henkilökohtaisesti en löydä edes historiasta yhtään oikeaa herätystä, mikä ei olisi syntynyt ristin julistamisesta ja todellisesta synnin hädästä ja Jeesuksen veren evankeliumista. Tänä päivänä kyllä puhutaan herätyksistä enemmän kuin koskaan ennen, mutta tämän herätyksen sisältönä näyttäisi kuitenkin yhä useammin olevan sellaiseen uskoon johtaminen, josta Jeesusta tarjotaan kevyesti tästä vaan ylösnouseena ja aina ilman ristiä. Ilman synnin hätää ja Jumalan pyhyyden pelkoa ja ilman itselleen kuolemista. Ja kun syvä synnin tunto ei enää revi rikki omaa tuntoa, niin silloin jää armokin tuntemattomaksi. Tuntuukin siltä, että tämän kevyen ajan kääntyneet vain käväisee ristin luona ja lähtee nauraen ja ilakoiden sieltä eteenpäin. Kuinka sanoikaan Paavo Ruotsalainen osuvasti hengen opettamana tällaisista kääntymisistä suunnilleen näin. Tulivat uskoon, mutta kun Herra jäi saamatta, oli rauha väärää rauhaa. Sen alla kasvoi sitten lihallinen mieli, joka alkoi hypittää. On valitettavasti todettava tämän ajan kääntymisistä, että ne uskoon tulot ovat liian usein sielullisia, hyvin usein jopa lihallisia kääntymisiä. Jos tällainen niin sanottu herätys ei missään vaiheessa johda ihmisiä synnin tuntoon itkemään Kristuksen ristin alle, niin se herätys ei ole oikea. Ristiinnaulitun Kristuksen julistamisen on korvannut miellyttävä puhe ja omaa minää ruokkiva julistus siitä, että ihminen itse muuttuu kelvollisemmaksi. Tai sitten ruokitaan puhetta parantumisista, eheytymisistä ja menestyksestä ja oman elämänsä löytymisestä. Näitähän kaikkia ihminen sielullisesti kaipaa. Kaikkea muuta tarjotaan, vaan ei tuttavuutta ristin Jeesuksen kanssa. Tästä tulee mulle mieleen aina hyvin helposti Jeesuksen sanat hänen paluutaan edeltävistä päivistä. Luukkaan evankeliumin 17. luvussa jakeessa 28 kerrotaan, mitkä asiat täyttävät niinä aikoina ihmisten elämää. Silloin syödään ja juodaan, ostetaan ja myydään, rakennetaan ja istutetaan. Ja niin kuin ymmärrämme, niin asioissa ei ole mitään vikaa. Kyllä nämä ihan hyviä asioita on luonnollisia asioita. Mutta sitä edeltävissä jakeissa kerrotaan, kuinka tätä ennen on ihmisen poika joutuva hyljiltäväksi. Kreikaksi apodokimatso merkitsee käyttökelvottomana pois pantavaa. Ihmisen poika on ristiinnaulitun Jeesuksen nimitys. Sitähän Jeesus itsestään aina käytti. Tätä ihmisen poikaa, ristiinnaulittua Jeesusta, ei meidän sukupolvemme siis enää tunnu tarvitsevan. Hänestä kun ei saa irti mitään hyötyä tässä ajassa. Eihän hän auta syömisessä ja juomisessa ja ostamisessa ja myydessä ja bisneksessä ja kaikessa pikemminkin päinvastoin. Ja tähän, kun ei hänestä saada mitään hyötyä irti tässä ajassa, niin juuri tähän maailman hengen tarpeeseen on syntynyt menestysteologinen ja uuskarismaattinen harhausko. Vieras evankeliumi, missä pyritään sovittamaan yhteen maailman hengestä saatava ilo ja kristinuskon ylösnoussut Jeesus.
Ristin Jeesus on heille valitettavasti vieras ja käyttökelvoton, ja siksi he eivät tule kestämään loppuun asti. Hebrealaiskirje 13.8 vakuuttaa, Jeesus Kristus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. On hyvä ymmärtää, että tämä nykyajan suosittu Jeesus, josta etsitään hyötyä ja iloa vain lähinnä tämän ajan murheisiin, lakkaa erässä tietyssä kohdin olemasta se sama Jeesus, joka kerran ristiin naulittiin. Nykyään pyritäänkin mieluummin tuntemaan tämä taivaallinen ylösnoussut Jeesus, joka nähdään voittoisana ja jonka avulla päästään osalliseksi hänen menestyksestään ja hänen vallastaan ja maallisesta hyvinvoinnista Jumalan lahjana lapsilleen. En tiedä, kuinka paljon itse kukin teistä on seuranneet hengellisiä virtauksia maailmalla, mutta joka tapauksessa voimakkaasti leviävät uudet kristinuskon muodot myös odottavat tällaisen Jeesuksen paluuta takaisin. Hän tulee ja antaa vallan omilleen ja kukistaa niskottelevat ja vanhanaikaiset uskovat, jotka eivät hypänneet uuden hengellisyyden junaan aikanansa. Uskovat, jotka tarrautuvat kiinni vanhanaikaiseen ristimieheen, eivätkä lähteneet taisteluun maailman jumalalliseksi tulemisen puolesta. Heidät likvidoidaan. No mitä Raamattu sanoo? Apostolien tekojen 1. luvun jakeessa 11 kerrotaan näin. Galilean miehet, mitä te seisotte ja katsotte taivaalle? Tämä Jeesus, joka otettiin teiltä ylös taivaaseen, on tuleva samalla tavalla kuin te näette hänen taivaaseen menevän. No siunaan nämä kaksi sanaa, tämä Jeesus. Hän on se sama Jeesus, sama tuttu Jeesus, joka taivaaseen nousi. Hänen käsissään ja jaloissaan on yhä naulojen jäljet. Hän sanoo, katso kätteni hipiään, olen minä sinut piirtänyt. Niillä nauloilla kaiverrettiin sinutkin lähtemättömästi Jumalan karitsan käsiin. Tämä Jeesus ei tule takaisin eri Jeesuksena. Tämä Jeesus on se sama Jeesus, joka hylättiin meidän puolellamme ristillä. Meidän puolestamme ristillä. Tämä Jeesus, joka aterioi publikaanien ja syntisten seurassa. Tämä Jeesus, joka on rakastanut syntisiä ja tarjonnut ruumiinsa ja verensä meille ravinnoksi. Tämä Jeesus, joka vielä tänäänkin on lähellä kaikkia niitä, jotka ovat alaspainettuja, rikki revittyjä, tyhjiä ja toivottomia. Tänä aikana arvostetaan ennen kaikkea kaikenlaista voimaa, mutta kun Paavali tuli Korintoon saarnaamaan tästä ristiinnaulitusta Kristuksesta, oli hänenkin saarnansa Korintolaiskirjeen 2. luvun 3. jakeen mukaan hengen ja voiman osoittamista. Mutta Raamattu kertoo, että tämä hengen voima ilmeni Paavalissa aivan eri tavalla kuin tänä aikana. Ollessani teidän tykönänne minä olin heikkouden vallassa ja pelossa ja suuressa vavistuksessa. Hän oli heikkouden vallassa, mutta silloin voima oli evankeliumissa, eikä ihmisessä, niin kuin tänään. Tämä on edelleenkin eräs hyvä arvioimisperuste kuunnellessamme julistusta. Onko siis Jumalan sana elävä ja voimallinen, vai yrittääkö julistaja itse olla elävä ja voimallinen? Jos yrittää, niin hän panee itsensä Jumalan sanan paikalle. Hengellistä tarjontaa on paljon tänä aikana ja hengellisiä kokouksia pidetään kaikkialla enemmän kuin koskaan ennen tässä maailmassa. Erilaiset evankelioinnin myllyt pyörivät ja jauhaavat lakkaamatta. On hengelliset radio-ohjelmat ja TV-kanavat. Nettikin on täynnä hengellistä evästystä halukkaille. Mutta valtavasta tarjonnasta huolimatta puuttuu melkein kaikkialta jotakin sellaista, jonka mukana myös kaikki muu puuttuu. Onko meillä enää evankeliumia?
Kaikkea muuta on, mutta ei ristin ja armon ja Jeesuksen veren totista evankeliumia. On täyttä lainsaarnaa ja puolilainsaarnaa. On ihmisoppeja ja erilaisia ihmisten varaan rakentuvia uusia evankeliumeita, joissa aina vaaditaan ihmiseltä jotakin Jeesuksen lisäksi. Enemmän tai vähemmän rakentamaan omaa pelastustaan, oman uskonsa ja omien onnistumisten tai oman vahvuuden varaan. Monelle evankeliumi on sitä, mitä he kuulee evankeliumiskokouksessa vähän tähän tyyliin, että on kiva olla uskossa, että tulkaa teki uskoon. No toki tässäkin voi jotakin kuulla evankeliumista. Evankeliumi on Jumalan voima, jonka hän on kätkenyt kuitenkin ristiinnaulitun Kristuksen tuntemiseen. Häntä opitaan tuntemaan vain konkreettisessa elämän korkeakoulussa Jeesuksen seuraamisen tiellä, eli sillä niin autuaalla ristin kaidalla tiellä. Siinä me opimme tuntemaan Kristuksen salaisuutta, missä kaikki viisauden ja tiedon aarteet ovat kätketty. Ilmestyskirjassa kerrotaan 12. luvussa tällaiset sanat jakeessa 10-11. Ja minä kuulin suuren äänen taivaasta sanovan, nyt on tullut pelastus ja voima ja meidän Jumalamme valtakunta ja hänen voidellunsa valta. Sillä meidän veljiemme syyttäjä, joka yöt ja päivät syytti heitä meidän Jumalamme edessä, on heitetty ulos. Ja he ovat voittaneet hänet karitsan veren kautta ja todistuksensa sanan kautta. Eivätkä ole henkeänsä rakastaneet, vaan olleet alttiit kuolemaan asti. Silloin kun tässä muuttuvassa maailmassa lakkaa todistus karitsan verestä, silloin on armon aika lopussa ja tämä maailma on silloin kypsynyt tuomiolle. Vain tämä todistus Jeesuksen verestä antaa tälle maailmalle toivoa ja tarjoaa armon evankeliumia tämän ajan rikkinäisille ja epätoivoisille ihmisille, jotka janoaa evankeliumia, mutta eivät meinaa löytää. Sitten toinen paikka vielä Ilmestyskirjan 3. luvussa kerrotaan tästä viimeisestä seurakunnasta, suuresta Laodikeasta. Siinä sanotaan näin: minä olen rikastunut, enkä mitään tarvitse. Etkä tiedä, että juuri sinä olet viheliäinen ja kurja ja köyhä ja sokea ja alaston. Minä neuvon sinua ostamaan minulta kultaa tulessa puhdistettua, että rikastuisit. Ja valkeat vaatteet, että niihin pukeutuisit, eikä alastomuutesi häpeä näkyisi. Ja silmävoitetta voidellaksesi silmäsi, että näkisit. No, tämähän kertoo lyhyesti juuri samaa asiaa, mitä tässä on puhuttu, että Jeesus on joutumassa suuren kristikansan ovien ulkopuolelle. On jo kuljettu kauas ristin uhdista ja evankeliumin ydinsanoma sovituksesta on jäämässä tarpeettomana pois. Eli kristikunta on kulkemassa kohti uskontoa, missä Kristus itse on käyttökelvottomana hylätty. Eräs ystäväni näki joskus 1980-luvulla unen. Hän kertoi tämän unen. Hän oli vaimonsa kanssa suunnitellut lomamatkaa etelän aurinkorannoille. Siihen aikaan Etelä-Euroopan uimarannoilla oli yleistynyt kovaa vauhtia tämmöiset uimapuvut, naisten uimapuvut, jos ei ollut yläosaa ollenkaan. Ja tämä veli oli uskoon tullut mies ja häntä kovin arvelutti tämä matka. Kuinka hän voisi olla uskovana miehenä tällaisella paikalla riettauden keskellä. Seuraavana yönä hän näki unta. Unessa hän kulki rannalla ja kärsi suurta tuskaa nähdessään tuon jumalattoman menon. Hän ei tiennyt, mihin olisi päänsä kääntänyt. Silloin puhui hänelle unessa ääni, joka sanoi seuraavat sanat: ihminen, tulet näkemään, kuinka loputkin riisutaan. Myöhemmin mietiskelin tuon unen merkitystä. Kun lankeemus oli ihmiskunnalla tapahtunut,
niin Raamatussa kerrotaan, kuinka Jumala puki ihmisten päälle puvut nahasta. Niiden tarkoitus oli auttaa ihmistä elämään tässä langenneessa maailmassa. Myöhemmin Jumala puki koko ihmiskunnan ylle lain vaatteet antamalla 10 käskyä. Ja niidenkin tarkoituksena oli auttaa ihmiskuntaa selviytymään langenneessa maailmassa. Lopuksi Jumala tarjosi koko maailmalle Jeesuksen veressä valkaistut sovituksen vaatteet, että kuka ikinä tahtoisi, hän selviytyisi synnin maailmassa Jumalan yhteydessä aina taivaaseen. Nämä Jumalan pukemat vaatteet merkitsevät Jumalan varjelusta ja siunausta. Tämän päivän ihmisille Jumalan varjelus näyttää kuitenkin olevan jo aika lailla kirosana ja vapauden este, mistä on päästävä irti. Ja tuo näkyy kaikilla, tuo nopea riisuutuminen kaikilla 3 sektorilla on tapahtumassa ja se näkyy. Evankeliumin julistus totuudessa on loppumassa, lain käskyt julkisesti romuttumassa ja ihmisen kaikkinainen alastomuuden häpeä on poistumassa. Meidän aikamme ihmisen halu riisuutua alastomaksi on jo saavuttamassa tai jo saavuttanut huippunsa. Olemme näkemässä, kuinka loputkin riisutaan. Puhutaan siis siitä, kuinka jalostuneen ihmisen on aika astua ulos häpeän tunteesta ja rikkoa kaikki vanhat rajat ja tabut, joihin myös kristinuskon Jumala ja Raamatun Jeesus kuuluvat. Ruumiilliseen alastomuuteen pyrkiminen on toki vain symbolinen merkki ja myös meidän kansamme tiellä kohti uutta aikuisuutta, joka täysin unohtaa Jumalan lain eikä myös siksi tarvitse sovituksen evankeliumia mihinkään. Mutta valitettavasti myös kristikunta on riisuuntumassa pois Jumalan armon ja ristin suojasta. Kun evankeliumi muutetaan ja siihen tuodaan jotakin omaa, eli vierasta, me menetämme sen ainoan tien, minkä kautta Jumalan iankaikkinen rakkaus voi ylipäätään vuotaa meidän elämässä. Vuonna 1961, eli 49 vuotta sitten, alkoi maassamme vaikuttaa sellainen profeettaliike, jota kutsuttiin Oulun profetiaksi. En puutu siihen liikkeeseen ja sen harhautuneeseen historiaan yhtään sen enempää. Sen alussa ilmoittava pääsanoma kelpaa kuitenkin juuri nyt kuvaamaan meidän elämämme ja meidän kansamme kohtalon suurinta totuutta. Se sanoma oli tämä: Suomi, sinun pelastuksesi on minun poikani veressä. Meidän on siis ehdottomasti ja täydestä sydämestämme palattava takaisin Golgatan ristin ääreen. Ja jos tämä meidän kansamme ja kotimaamme on meille vielä rakas, ja jos me vielä välitämme lastemme ja lasten lapsiemme kohtaloista, niin kerrotaan heille ja kaikille ystävillemme, että Jeesus vieläkin rakastaa syntistä ja ottaa syliinsä uupuneen ja haavoitetun, sairaan ja voimattoman Golgatan ristin tähden.